Tää on ihan vitun perseestä. Märkää lankkua. Se ei näytä ihan märältä. Se on ihan saatana märkä. Sahata tuolla paskalla sahalla. Ja kun pitäis tuo hökkeli vielä tehdä loppuun. Mä oon eilen kello 9:30 tehnyt sitä siis illalla. Ja aika paska kamerakin. Tuossa on vähän tuntupyörää. Rasvattu laakerit. Tuossa on se takarengas. Tuossa on vähän tommosta vitun rekkaa. Joo. Ja tuokin punainen katos ollaan tehty itse isinkaan. Kyllä isi on mua vähän auttanut ruuan noita korkeita paikkoja. Tuolla on smaalijumbot.